Morjens. Vilkastaa vähän näitä GZ-AV-suppareita, eli kyseessähän on tämmönen uusi GZ Audio-mallisarja Ground Zerolta. Siitä tulee toi AV. Näitä on 12 ja 15 tuumasena tarjolla. Ja näissähän menee käyttöohjeenkin, saat sitä suuremman, mitä suuremman basson ostat. En tiedä onko ihan tarkoituksellista, mutta näin nyt oli laatikossa. Nämä on kohtuullisen möhkäleitä vehkeitä, reilusti 20 kiloa päälle painavia. Ja kumpikin on 2 ohmin puhekelalla. On hyvin jykevät painoliittimet, 3 tuuman puhekelat, moninkertaiset alaripparit, johtimet punottu alaripustuksiin ja tuplana. Otetaan kohta sit vielä vähän lähempää kuvaa näistä bassoista. FS on alle 30 kummassakin koossa. Tää on nyt semmonen niinku uusmallisto vähän matalampaa soitteleville, et ei niinkään SPL-versio, vaan enemmän semmonen SQ ja matala versio. Katsotaan sit näitä vähän lähempää.